No niin, lavangossa ollaan ja nyt me tehdäänkin Jalkun kanssa semmonen testijuttu, kun katsottiin, että toi iso rata on tosi hyvässä kunnossa, on sliipattu eilisen illan aikana, se on ihan sileviä, siellä ei ole paljon kuskia ajanut, tosi helppo ajaa, kun tää rata. Ja nyt siellä on hitaitten ja pikkupyörien vuoro, että siellä ei ole ruuhkaa ollenkaan, niin Jalkku pääsee kokeilemaan isoa rataa 80. Tehdään sillä, että laitetaan mulle GoPro rintaan, niin mä ajan kierroksen verran Eliaksen perässä, niin kuvataan Eliaksen eka kierros isoa rataa, niin katsotaan miten menee. Kohta lähdetään kokeilemaan. Yes. Lasit päähän ja menoksi. Otta se vaan peli käyntiin. Lähdetään testaamaan Eliaksen eka kierros isolla radalla. Ja nyt on sileä rata ja vähän porukkaa. Siellä on hitaitten vuoro, niin mennään sinne. Aja se edellä rauhassa ja iske tulee sun perässä. Mä oon samalla siinä vähän stopparina, jos tulee jotain nopeampia. Helppo vetää.
ojaamaan valliin. Kolmosella hana auki, vaan se nojaa hyvin. Täältä tulee Elias. Tosi hyvin meni runo. Tosi hyvin meni. Miltä tuntui? Ihan pirun kivaa. Sammuta vaan kamera.